Copyright Persepolis Village.com. Yks sinä. Vas. Hei. Zdravo. Hän. On. Hän. On. Se. To. Tämä. Tämä. Ovei. Ovei. Tuo. Tuo. Tai. Onai. Me. Mi. Ne. Oni. Hyvää huomenta. Dobro jutro. Hyvää päivää. Dobar dan. Hyvää iltaa. Dobra večer. Hyvää yötä. Laku noć. Hyvästi. Doviđenja. Ole hyvä, tervetuloa. Molim, nema na čemu. Kiitos. Hvala vam. Joo. Da. Ei. Ne. Hyvä. Dobro. Huono. Loše. Mestari, MR. Majstor, gospodin. Nainen, MRS. Žena, gospođa. Nuori nainen, neiti. Mlada, damo, gospođice. Haluan. Želim. En halua. Ne želim. Missä? Gdje? Missä on? Gdje je? Missä on vessa? Gdje je zahod? Kuinka paljon? Koliko? Paljonko se maksaa? Koliko to kosta? Kello, kello. Sat, sat. Mikä aika? Koje vrijeme? Mihin aikaan? Kada? Sinulla on se. Imas to. Onko sinulla? Imatli. Ymmärrän. Razumijem. En ymmärrä. Ne razumijem. Ymmärrätkö? Da li razumiješ? Se on. To je. Copyright Persepolis Village.com. Kaksi. Terveisiä. Pozdrav. Moi. Zdravo. Miten menee? Kako ide? Mikä on uutta? Što ima novog? Mitä tapahtuu? Što se događa? Koti. Dom. Hyvät naiset ja herrat, kiitos saapumisesta. Dame i gospodo, hvala vam što ste došli. Miten kaikki on? Kako je sve? Pitkästä aikaa. Dugo se nismo vidjeli. Siitä on pitkä aika. Prošlo je dugo vremena. Siitä on aikaa. Prošlo je dosta vremena. Mites elämä? Kako život? Millainen päivä se on? Kako je tvoj dan? On ollut liian kauan. Bilo je predugo. Kuinka kauan se on ollut? Koliko je prošlo? On ilo tavata sinut. Zadovoljstvo mi je upoznati vas. On aina ilo nähdä sinua. Uvijek vas je zadovoljstvo vidjeti. Ostaa. Kupiti. Voinko esitellä veljeni ja sisareni? Smijem li predstaviti brata i sestru? Hyvää iltaa. Dobra večer. Mitä tapahtuu? Što se događa? Hyvää lomaa. Sretni blagdani. Oletko kunnossa? Jesi li dobro? Hyvää joulua. Sretan Božić. Missä olet piileskellyt? Gdje si se skrivao? Hyvää uutta vuotta. Sretna nova godina. Millainen yösi on? Kakva je tvoja noć? Mitä olet tehnyt kaikki nämä vuodet? Što si radio svih ovih godina? Milloin viimeksi näimme toisemme? Kad smo se zadnji put vidjeli?
Siitä on aikoja, kun olen nähnyt sinut. Prošlo je mnogo godina otkad te nisam vidio. Miten asiat ovat menneet sen jälkeen, kun näin sinut viimeksi? Kako idu stvari otkako sam te zadnji put vidio? Mitä olet puuhailut? Što si radio? Miten menee? Kako si? Oletko kunnossa? Jesi li dobro? Miten elämä on kohdellut sinua? Kako se život ponašao prema vama? Olen pahoillani. Žao mi je. Anteeksi. Ispričajte me. Nähdään myöhemmin. Vidimo se kasnije. Mikä sinun nimesi on? Kako se zoveš? Copyright Persepolis Village.com. Kolme. Hauska tavata. Drago mi je. Mitä kuuluu? Kako si? Miten asiat ovat? Kako je? Ole hyvä. Molim. On hyvä nähdä sinua. Drago mi je vidjeti te. Miten sinulla on mennyt? Kako si? Hauska tavata. Drago mi je. Hyvin kiitos. Ja sinä? Dobro, hvala. A ti? Hyvää päivää sinulle. Dobar vam dan. Tule sisään, ovi on auki. Uđi, vrata su otvorena. Vaimoni nimi on Sheila. Moja supruga se zove Sheila. Olen etsinyt sinua. Tražio sam te. Sallikaa minun esitellä itseni. Nimeni on Earl. Dozvolite mi da se predstavim. Moje ime je Earl. Toivottavasti olet nauttinut viikonlopustasi. Nadam se da ste uživali u vikendu. On hienoa kuulla sinusta. Lijepo je čuti od vas. Toivottavasti sinulla on hyvä päivä. Nadam se da imate sjajan dan. Kiitos avustasi. Hvala vam na pomoći. Kouluttaa. Vlak. Joona. Vlak. Junat. Vlakovi. Autoa. Automobil. Autoa. Automobil. Taksi. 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 Taksit. Taksi. Vene, laiva. Čamac, brod. Vene, laiva. Čamac, brod. Lentokone. Avion. Lentokone. Avion. Bussi. Autobus. Bussipysäkki. Autobusna stanica. Bussipysäkki. Autobusno stajalište. Lippu. Kartta. Karta. Karta. Lippu. Ulaznica. Liput. Ulaznice. Lipun päästä eroon. Karta za oslobađanje. Lippuikkunasta. Izlog za ulaznice. Lipputoimistosta. Blagajni za prodaju karata. Lentokenttä. Zračna luka. Copyright Persepolis Village.com. Neljä. Lento. Let. Yhteys. Veza. Liitännät. Veze. Yhteys. Vezu. Kaksoisveeseet. Zahodima. Portti. Vrata. Rautatie. Željeznica. Jona-asema. Željeznička stanica. Alusta. Platforma. Mikä alusta? Koja platforma? Mikä kappale? Koja staza? Mikä junavaunu? Koi vagon? Missä on jona-asema? Gdje je željeznička postaja?
Missä kaksoisveeseet ovat, kiitos? Gdje su toaleti, molim? Rautatieasemalle, kiitos. Do željezničke stanice, molim. Lentokentälle, kiitos. Do zračne luke, molim. Haluaisin. Volio bih. Haluaisin taksin. Htio bih taksi. Haluaisin matkalipun. Htio bih kartu za putovanje. Lippukohteeseen. Ulaznica za. Joona Madridiin. Vlag za Madrid. Joona Madridista. Vlak iz Madrida. Joona Madridista Pariisiin. Vlak iz Madrida za Pariz. Ensimmäinen. Prvi. Ensimmäinen luokka. Prvi razred. Toinen luokka. Drugi razred. Menolippu. Karta u jednom smjeru. Menopaluulippu. Povratna karta. Ei tupakointia, ei tupakoitsijaa. Nema pušenja, nema pušača. Mihin aikaan Joona lähtee? Ukoliko saati polazi vlak? Mihin aikaan Joona saapuu? Ukoliko saati stiže vlak? Mistä kulkee bussi Müncheniin? Gdje je autobu za München? Mikä numero? Koji broj? Mikä istuin? Koje sjedalo? Istuin numero 5. Sjedište broj 5. Paikkavarauslippu. Kartu za rezervaciju sjedala. Aikataulu, aikataulu. Raspored, raspored. Ensimmäinen Joona. Prvi vlak. Toinen Joona. Drugi vlak. Copyright Persepolis, Village.com. Viimeinen Joona. Posljednji vlak. Rahaa. Novac. Euroon. Euro. Pankki. Banka. Missä on pankki? Gdje je banka? Valuuta. Tecaj, vrijednost. Kolikot. Kovanice. Pieni muutos. Mala promjena. Vaihtaa, vaihtaa. Mijenjati, mijenjati. Rahan vaihto. Mijenjačnica. Valuutan vaihtotoimistosta. Mijenjačnica. Haluaisin vaihtaa rahaa. Htio bih promijeniti nešto novca. Ostaa. Kupiti. Haluaisin ostaa euroja. Htio bih kupiti eure. Valuuttakurssi. Tečaja. Mikä on valuuttakurssi? Koliki je tečaj? Seteli. Novčanica. Tarkistus. Provira. Matkustaa. Putovati. Matkasekki. Putnički ček. Luotto. Kredit. Luottokortti. Kreditna kartica. Pankkiautomaatti. Pankkiautomaatti. Bankomat. Bankomat. Hotelli. Hotel. Nuorisomaja. Omladinski dom. Huone. Soba. Parempi huone. Bolju sobu. Haluaisin paremman huoneen. Htio bih bolju sobu. Kylpyhuone. Kupaonica. Kylpyhuoneella. Skupaonicom. Ilman kylpyhuonetta. Bez kupaonice. Suihku. Tuš. Pesuallas. Umivaonik. Haluaisin huoneen kylpyhuoneella. Htio bih sobu s kupaonicom. Ja suihku. I tuš. Paljonko se maksaa? Koliko to kosta? Kallis. Skup. Erittäin kallis. Vrlo skupo. Liian paljon. Previše. Copyright Persepolis,
Village.com. Kuusi. Se on liian kallis. Preskupoje. Halpa. Jeftino. Halvempaa. Jeftinie. Onko sinulla halvempaa huonetta? Imate li jeftiniju sobu? Onko sinulla avain? Imate li ključ? Viikko. Tjedan. Viikossa. Tjedno. Per yö. Po noći. Ilmastointi. Klimatizacija. Ei paikkoja, täynnä. Nema slobodnog mjesta, popunjeno. Vapaa, huone vapaa. Slobodno mjesto, soba slobodna. Se toimii. Radi. Se ei toimi. Ne radi. Suihku on rikki. Tuš je pokvaren. Varata. Rezervirati. Haluaisin tehdä varauksen. Želio bih napraviti rezervaciju. Vesi. Voda. Sallikaa minun esitellä mieheni Jörl. Dopustite mi da vam predstavim Earla, mog muža. Juomavesi. Piti vodu. Matkalaukku. Prtljagu. Matkatavarani. Moja prtljaga. Matkalaukku. Kovčeg. Matkalaukut. Kofere. Matkalaukkuni. Moj kofer. Matkalaukkuni. Moj koferi. Tämä matkalaukku. Ovaj kofer. Tuo matkalaukku. Taj kofer. Se siellä. Onaj tamo. Tuo tuolla. Onaj tamo. Tämä lippu. Ovu kartu. Reppu. Ruksak. Matkatavaroiden tarkastus. Pregled prtljage. Avain. Ključ. Kaappi. Ormarić. Rautatie. Željeznica. Kaupunki. Grad. Kaupunki, pieni kaupunki. Grad, mali grad. Kylä. Selo. Kartta. Karta. Copyright Persepolis. Village.com. Seitsemän. Avata. Otvorena. Suljettu. Zatvoreno. Passi. Putovnica. Lippukirja. Knjiga ulaznica. Poliisi. Policija. Konstaapeli. Policijski službenik. Kaupungin keskustasta. Centar grada. Vanha kaupunki, vanha kaupunki. Stari grad, stari grad. Oikealle. Nadesno. Vasemmalle. Nalijevo. Käänny oikealle. Skreni desno. Käänny vasemmalle. Skreni lijevo. Suoraan eteenpäin. Ravno naprijed. Nurkka. Kut. Kulman takana. Iza ugla. Katu. Ulica. Puoli. Strana. Toinen puoli. Druga strana. Kadun toisella puolella. S druge strane ulice. Kadun päähän. Kraj ulice. Pankkiin. U banku. Tässä. Ovdje. Siellä. Tamo. Tuolla. Tamo. Lähellä. Blizu. Lähellä. Blizu. Lähellä kulmaa. Blizu ugla. Kaukana. Daleko. Kaukana. Daleko. Kaukana täältä. Daleko odavde. Osoite. Adresa. Tämä osoite. Ovu adresu. Vieressä. Pored. Asti. Koliko? Do. Pankkiin asti.
Što se tiče banke. Kulmaan asti. Sve do ugla. Kadun päähän. Do kraja ulice. Numerot. Brojevi. Nolla. Nula. Copyright Persepolis Village.com. Kahdeksan, kaksi, dva, kolme, tri, neljä, četiri, viisi, pet, kuusi, šest, seitsemän, sedam, kahdeksan, osam, yhdeksän, devet, kymmenen, deset, yksitoista, jedanaest, kaksitoista, dvanaest, kolmetoista, trinaest, neljätoista, četrnaest, viisitoista, petnaest, kuusitoista, šesnaest, seitsemäntoista, sedamnaest, kahdeksantoista, osamnaest, yhdeksäntoista, devetnaest, kaksikymmentä, dvadeset. Suuria lukuja. Veliki brojevi. 20. 20. 21. 21. 22. 22. 30. 30. 31. 31. 32. 32. 33. 33. 40. 40. 41. 41. 50. 50. 60. 60. 70. 70. 80. 80. 90. 90. 100. 100. Erittäin suuria lukuja. Vrlo veliki brojevi. 101. 101. 102. 102. 115. 115. Copyright Persepolis Village.com. Y 220. 220. 300. 300. 400. 400. 500. 500. 600. 600. 700. 700. 800. 800. 900. 900. 1000. Tisuća. 1100. 1100. 1200. 1200. 1500. 1500. 10000. 10000. 100000. 100000. Miljoona. Miljoon. Pöytä. Stol. Henkilö. Osoba. Kuinka monelle henkilölle? Za koliko osoba? Haluaisin pöydän kahdelle. Htio bih stol za dva osobe. Haluaisin tämän pöydän. Želio bih ovaj stol. Haluaisin sellaisen sinne. Htjela bih onu tamo. Toinen pöytä. Drugi stol. Onko sinulla toinen pöytä? Imate li još jedan stol? Ikkuna. Prozor. Ikkunan lähellä. Blizu prozora. Palikko, kiitos. Jelovnik, molim. Lasku, kiitos. Raču, molim. Mukana. Uključeno. Onko palvelu mukana? Jeli usluga uključena? Keitto. Juha.
Salaatti. Salata. Alkupala. Predjelo. Jälkiruoka. Dessert. Juoma. Piće. Tarjoilija. Konobar. Tarjoilijatar. Konobarica. Kutsua tarjoilija. Da pozovem konobara. Soittaa tarjoilijalle tai tarjoilijalle. Nazvati konobara ili konobaricu. Maksaa. Platiti. Copyright Persepolis Village.com. Kaksi kahvia, kiitos. Dvije kave, molim. Haluaisitko jälkiruokaa? Želite li dessert? Kuinka paljon tämä maksaa? Koliko ovo košta? Tämä. Ovaj. Tuo. Onaj. Tuo tuolla. Onaj tamo. Nämä täällä. Ovi ovdje. Ne siellä. One tamo. Nuo tuolla. One tamo. Suuri. Velika. Suurempi. Veći. Suurin. Najveći. Pieni. Mali. Pienempi. Manji. Pienin. Najmanji. Kuten tämä. Kao ovo. Näin, mutta isompi. Ovako, ali veće. Paremmin. Bolje. Kallis. Skup. Kalliimpi. Skuplje. Edullisempi. Jeftinii. Liian kallis. Preskupo. Halpa. Jeftino. Jotain. Nešto. Haluaisin jotain halvempaa. Htio bih nešto jeftinije. Haluaisin jotain tällaista. Htio bih ovako nešto. Etsin. Ja sam u potrazi za... Ei, ei niin. Ne, ne tako. Paljon kiitoksia. Puno hvala. Ole hyvä. Molim. Hetki. Trenutak. Päivä. Dan. Viikko. Tjedan. Kuukausi. Mjesec. Vuosi. Godina. Tänään. Danas. Huomenna. Sutra. Eilen. Jučer. Nyt. Sada. Copyright Persepolis Village.com. Yksitoista.